9 tapaa juoda mekistä. Mekistä. Joo. Tuo kissa, niin ota se tälleen syliin ja sit juot tälleen. Joo. Toimii tosi hyvin. Toka tapa. Makaa sängyllä. Toi kissa tulee. Okei, mä makaan sängyllä. Joo. Ja sitten kaadetaan. Tässä oli 3 tapa. Joo. 4. tapa muututaan kissaksi. Mau. 5. tapa. Mennään häiritseen pikkusiskoa. Moi. Joo, ei mitään muuta, kun me tultiin vaan häiritsee vähän. Aha. Katsotaan, kun sä juot. Moi. Bro. Joo. Nyt mennään takas. Eikö mä ookin nonchalant? Jep, todellakin. Tapa 6. Me juomaan äitiä mekistä ja sanoo, että sä oot kännissä. Noniin, let's go. Mä vähän näytän siltä, että mä oon. Iskä on tossa. Mä oon kännissä. Voi ei! Tapa 7. Muutu turriksi. Okei, vika tapa. Hyppää sohvalta ja kierähdä. Jep. Ui. Ui. Joo. Tosi hyvä. Joo, tää on sit ihan läpältä ja sit tää video. Älkää please kyselkö mitään.